Mun työssä mielenkiintoisinta on se, että mun työskentelyalueena on koko Etelä-Suomi ja meillä on ruokapalveluissa yli 250 kohdetta. Ja mä pääsen käymään niissä kaikissa erilaisissa kohteissa ja tutustun niiden ihmisiin ja toimintoihin ja prosesseihin. Silloin kun mä hain Palmialle, niin Palmialla oli 2 tosi mielenkiintoista paikkaa auki ja lopulta mä en päätynyt itse asiassa kumpaankaan niistä paikoista, vaan sitten 3. Et se haastattelu, missä mä kävin ensimmäistä kertaa, niin mulle jäi siitä tosi positiivinen kuva Palmiasta ja mulla oli ihana haastattelija, niin se oli sitten se syy, miksi mä panostin siihen, että mä pääsin oikeasti Palmialle töihin. Mun ura Palmialla on ollut tosi vauhdikas ja mielenkiintoinen, että mä oon ollut 4 positiossa ennen kuin mä siirryin tähän palveluasiantuntijan tehtävään kehitystiimiin. Mun nopeeseen urakehitykseen Palmialla on vaikuttanut mun omat esihenkilöt, jotka on antanut mulle vastuuta ja luottanut ja tukenut tarvittaessa, että aina kun on pyytänyt vastuuta, niin on saanut lisää vastuuta ja mahdollisuuden edetä. Mä opiskelen tällä hetkellä työn ohella ylemmässä ammattikorkeakoulussa ja mä oon onnistunut yhdistämään koulun ja työn tosi hyvin, että pystyn tehdä suoraan koulutehtäviä työhön liittyen ja hyödyntämään sitten sitä koulussa opittua suoraan työelämässä. Mun mielestä Palmialla on tosi hyvät urakehitysmahdollisuudet ja mä oon nähnyt mun oman urakehityksen lisäksi myös tosi monilla kehitystä niiden uralla ruokapalveluissa. Meillä on ruokapalveluissa tosi paljon erilaisia kohteita, joissa on erityyppisiä työnkuvia, joten kaikille löytyy varmasti sieltä mielekäs oma paikka.